Terve! Ja tervetuloa Pieni pala Hannaa jakson pariin taas. Ja täällä kotona ollaan ja teille puhuskelen. Ei välitetä, jos kolina käy, koska elämään kuuluu ääniä, niin tuo Matilda-koira tuolla taustalla on löytänyt ihanan luun tuota sofalta, mikä on ollut monta viikkoa piilossa ja sitä nyt siellä ihan onnessa jyrsiskelee. Ihan ensimmäisenä haluan kiittää. Aivan hirveästi on tullut nyt positiivista palautetta siitä, että tuota liikuntaa ja näitä asioita on ollut monipuolisesti esillä. Olen erittäin, erittäin otettu, koska enhän mä tätä itselleen tätä ohjelmaa tee, vaan mä haluan, että se puhuttelee teitä ja että ihmiset saisi tästä ohjelmasta jotakin irti. Ja se oli myös puhuttanut paljon ja tuli positiivista aivan älyttömästi siitä yli 40-vuotiaan kuntosaliharjoittelusta. Siitä tuun tekemään ihan erikseen vielä lisää, koska se puhutteli niin paljon. Oikeasti ikä ei ole este liikunnan ja kuntosali ja ihan minkä vaan aloittamiseen ja tuloksia kyllä tulee, mutta siitä puhutaan myöhemmin lisää. Tämänkertainen jakso on uskaltaminen. Oikeastaan se on hyvä kiteyttää uskaltaminen ja sitten se, että uskaltaa toteuttaa itseään. Mulla on nyt taiteilija Tanja Kähkönen mukana tässä jaksossa. Haastattelen Tania ja sitten nähdään vähän Tanjan piirustuksia ja töitä, mitä Tania on tehnyt. Tanja on äärettömän lahjakas piirtäjä, taiteilija ja Tanja vaatimattomasti aina jotenkin reagoi siihen, että kun mä sanon taiteilija, kyllä Tanja on taiteilija, tutta itsessä näkemään. Niin miksi itsensä luottaminen ja uskallustua esiin, niin johtuu siitä, että Tanjallakin on ollut piirustus aina tosi voimakkaasti elämässä, mutta sitten ei ole uskaltanut, 10 vuotta ei ole sitten piirtänyt ja ei ole uskaltanut, aluksi ollut hirveä kynnys tuo esille niitä töitä, ja ihminen oikeasti on tosi taitava, niin se on tosi surullista, että meillä on hirveän paljon semmoisia taitoja ja asioita, mitä me ihmiset haluttaisiin tehdä, mutta me ei vaan uskalleta. Ja mistä se johtuu? Se johtuu toisten paineista. Me liikaa ajatellaan sitä, että mitä muut ajattelee, mitä muut miettii tästä. Se on ihan se ja sama, mitä muut ajattelee, mitä miettii mistä asiasta, jos se teille on hyväksi. Sen mä oon oppinut. Jos te koette sen asian semmoisena, että te haluatte tehdä sitä tuo esille, niin uskalletaan, koska ei se ole pelkästään sitten itsekeskeistä. Aina se myös antaa muille. Aina löytyy niitä, jotka on negatiivisia, jotka antaa niitä joitakin soraääniä. Ihan ei haittaa. Sekin on pääasiassa keskustelua herää. Ja se ei haittaa eikä saa antaa haitata, koska mä veikkaan, että 95% ihmisistä kuitenkin tykkää. Se negatiivinen palaute vaan on semmoista, että me lapsesta asti opitaan. Meillä on ikävä kyllä koulukiusaamista ja semmoisia juttuja elämässä, että tai kotiolot voi olla, että meidät lytää tai meidän itsetunto menee alas. Niin me ei uskalleta koskaan. Jää hirveän paljon tekemättä asioita, mitä oikeasti me haluttaisiin tehdä, niin sen vuoksi, että me mietitään, mitä muut ihmiset ajattelee, ei mietitä sitä. Tanja tuossa kertookin tuossa haastattelussa semmoisen, että opettaja on kommentoinut johonkin hänen työtään ja tyylin välttävä. Niin mä kuvaamataidon opettaja vielä, niin mä voin kertoa, että ihan varmasti on sekin mietityttänyt, että jatkanko mä. Se on yksi ihminen. Positiivista palautetta tulee aina. Ja sitten se, että etenkin kun se itselle antaa jotakin. Sä et voi tehdä niin asioita, että se, jos se sulle antaa itselle jotakin, niin se aivan varmasti aina löytyy ihminen, jota se koskettaa ja antaa muillekin. Eli uskalletaan tehdä ja tehdä asioita. Tanjan ja mun kytkös on semmoinen, että mähän kirjoitan nyt siitä alkoholistiperheessä kasvaneesta pienestä tytöstä. Ja siihen myös kiitos, että on saanut tosi kivasti ihmisiä, jotka on elänyt lasisen lapsuuden, niin mukaan siihen kirjaa, että sehän ei ole minun elämästä nyt tämä kirja, mutta siellä on mukana sitten näitä ihan tosi tapahtumia. Eli ihmiset mulle, en tule koskaan puhumaan eikä kertomaan, ketä nämä on, niin on antanut omia tarinoita ja kokemuksia ja tosi ikäviäkin, niin mun käyttöä tuohon kirjaan, että siihen tulee semmoista todellisuuttakin. Niin Tanja piirtää nämä kirjan kuvat. Eli nyt tulee mustavalkotöitä siihen kirjaan ja Tanja on suunnitellut kannen ja ihan kaikki, mikä ollaankin jo julkaistu, minkä näköinen se on. Niin mulla on aikaisemmat kirjat, Pieni pala minua ja Pieni pala taivasta, niin on ollut tosi valokuvaa painotteisia. Ja mä haluankin jotenkin, se on mun juttu, että mun kirjat tulee aina olla jollakin tavalla kuvitettuja.
Niin Tanja piirtää nämä kaikki tarinat, mitä siellä ikinä se saa luettavaksi ensimmäisenä sen tekstin, niin mitä siellä ikinä onkaan ja näkyy, niin siellä tekstissä niin Tanja nostaa sieltä kuvia. Eli aina mä koen, että on mukavampi lukia, kun siinä on joku semmoinen visuaalinen juttu. Ja lähdetäänpä katsomaan, mitä me Tanjan kanssa juteltiin ja minkälaisia töitä Tanja on tehnyt ja päästään sinne maailmaan. Seuraava jakso on sitten liittyy liikuntaan, eli monipuolisesti mennään. Tervetuloa, Tanja. Kiitoksia. Ihana, että pääsit tänne mun sääskiselle pihalle. On kyllä, kyllä näitä kavereita muutama. Joo, mutta ei anneta niitä häiritä. Kerropa vähän itsestäsi. Kuka oot? Mistä tuut? Mitä teet? Siis olen Tanja Kähkönen. Olen alun perin Rovaniemeltä kotoisin ja aikoinani tuolta Tampereen kautta valunut Olhavaan ja tähän sitten niin kuin jämähin. Minä olen itse niin kuin lähihoitaja peruskoulutukselta ja nyt tässä kun olen ollut muutaman vuoden äitiyslomalla, niin olen sitä alkanut uudestaan enemmän piirtelemään. Ja nyt on sitten äitiysloma loppu ja tässä nyt on miehen luvalla startattu sitten tätä piirtämisuraa. Eli Tanja hyvin vaatimattomasti tuossa ihanasti sanoi sulle tutulla tyylillä, että vähän alkanut piirtelemään. Elikkä kyllä me ihan taiteilijan kanssa tässä istutaan, että Tanja on tosiaan tässä seuraavassa mun kirjaprojektissa mukana. Että mulla on ennen Pieni pala taivasta ja Pieni pala minua -kirjat, niin ne on kuvitettu valokuviin. Mutta nyt seuraava kirja kuvitettaa sitten näin, että Tanja ihan sen piirtää. Sulla on sielläkin jotakin. Näytetäänpä niin. Noin. Elikkä teksti tulee ja siihen liittyvää kuvaa aina sitten Tanjan piirtämänä. Eli ei vähätellä yhtään. Että kyllä voidaan puhua taiteilijasta. Mä oon puhunut paljon siitä, että ihmisten pitää uskaltaa tehdä sitä, mitä ne haluaa ja mitä niinku kokee osaavansa. Että ei miettiä liikaa sitä, että mitä muut ajattelee. Onko sä piirtänyt aina? Siis nuorempana piirsin aivan älyttömän paljon, että oikeastaan tuonne niin lukioon, mikä meidän kuvataiteen lukion Rovaniemellä, niin silloin mulla oli oikeastaan aika niin hyvä tämmöinen niin uranalku päällä. Mutta lukion lopussa se vaan niin stoppasi. Me yhtäkkiä käänsin aivan kelekkani ja lähdin sitten Tampereelle opiskelemaan lähihoitajaksi. Ja lukiosta oikeastaan niin tähän päivään asti niin ei juurikaan kynä tai pensseli ollut kädessä, että se oli vaan niin kuin, ei vaan ollut niin mitään piirrettävää. Joo, ei voi sanoa muuta kuin sun töitä nähneenä, että ihanaa, että sä oot saanut takaisin sen luovan Tanjan, jos voisi sanoa, sen piirtämisinnoa, että tosi mahtavia töitä ja sitten niissä on jotakin semmoista ihanaa syvyyttä, mitä jotakin niissä vaan näkyy. Tässä lopuksi sitten tullaan näkemäänkin noita Tanjan töitä sitten enemmänkin. Oliko sulla joku syy, miksi sä et piirtänyt? Onko sä aina uskaltanut näyttää ihmisille, että hei, että mä oon nyt piirtänyt tämmöiseen ja tämmöiseen? Jos lähdetään sieltä ihan nuoruudesta liikkeelle ja nyt mennään tähän aikuisuuteen. Että siis varmaan nuorempana oli enemmän semmoisia niin pöytälaatikkopiirroksia ja niin kuin mulla tekstit, laulusanoja, äkkiä ryttyjä, ettei vaan kukaan näe ikinä. Piti alkaa oikein miettimään. Ehkä sen niin kuin lukiossakin tunsin, että olen hirveän paljon heikompi piirtäjä, entä niin kuin muut niin kuin luokalla. Vaikka olin sitten kuitenkin niin kuin kuvataiteen yhdistyksessä mukana ja järjestin niin kuin nuorten näyttelyitä ja olin sillä lailla aktiivisesti. Mutta enemmän on ollut sitten aina se, että olen niin kuin halunnut muiden töitä ja osaamista tuoda niin kuin esille ja vähän niin kuin omat työt ehkä niin kuin siinä sivussa pikkusen vilauttaa ja äkkiä sitten. Niin, että kaikki muut estraadille ja itse sivu ja sitten tuommoinen taito on. Tuo se, mikä on mulle nykyään sydämen asia, että koska säkin kuitenkin tykkäät siitä piirtämisestä ja sä tykkäät myös näyttää ihan selvästi ihmisille niitä piirustuksia ja nehän ei ole vaan piirustuksia, että niissä on hirveän paljon se mieli mukana, niin sitä syvimpää tavallaan ittiäskin niiden kautta. Niin se, että me ei uskallettaisi oikeasti, että ihana, että säkin oot uskaltanut. Se lähti siis ihan vahingossa. Me aukasin Facebookiin Tanjan piirustukset sivuston ja aluksi sinne laittelin vaan omia töitä, mutta sitten oikeastaan kun jäin äitiyslomalle ja
naapuri mulle sitten heitti, että teepä muotokuvapiirros. Piirros ja minä sen tein. Tein, onkohan se ollut 2015-2016 aikaa. Ja se sitten niin oikeastaan unohtui ja muotokuva piirtäminen sitten alkoi oikeastaan toden teolla, kun minun mies esitteli minun töitä työkaverillensa ja se oli sitten sanonut, että voiko piirtää muotokuvan koirasta. Ja minä sille, että no totta kai, että ihan hyvää harjoitusta. Ja siitä tuli sitten jotenkin semmoinen niin hirveän suosittu, kun me julkaisin sinne Facebookiin ja silloin me uskaltautuin pitämään ensimmäisen niin Facebook-muotokuvakilpailun. Ja siitä se niin vähän puolivahingossa sitten niin lähti koko homma. Että eikö ole yllättävän iso kynnys, että mikä meidän pitää ylittää, että me uskalletaan toteuttaa itseä. Mäkin muistan se ensimmäiset kirjoitukset ja osaan kuvitella, miten sä oot reagoinut, kun sä oot Facebookiin laittanut jonkun muotokuvakilpailun, niin sä oot kävellyt varmaan siellä kotona niin näin ja hermona ja tuleeko tykkäyksiä ja mitä kukaankin ajattelee. Ja se on kyllä ihan oikeasti aika kova palaa, koska me ollaan niin herkkiä sille ulkopuoliselle palautteelle, mutta sitten kun selvästi on kykyjä, niin musta on ihana, että ihmiset tekee niitä asioita. Siis yllättävän positiivista kommentointia on ollut oikeastaan niin koko ajan. Yhden muistan, kun Vaasassa tein jonkun verran niin muoto- tai näitä vesivärityöpiirustuksia, niin niitä olin kanssa katsoin julkaissut sinne sivustolle ja siihen oli yksi kuvaamataidon opettaja sitten julkaissut, että vesivärityötekniikka välttävää tai jotenkin tällä lailla, että apua koululaisetkin tekee paremmin ja minä sitä niin pitkään mietin, että mitä minä siihen vastaisin. Jätin sitten vastaamatta kokonaan, mutta jätin sen kuitenkin sinne niin pitkään aikaa näkyville, kun minä taas sitten uskon siihenkin, että pitää nyt kuitenkin antaa ihmisen niin negatiivistenkin kommenttien näkyä, mutta jäin minä kyllä niin miettimään, että jos on niin jonkun luokan opettaja ja lähtee niin työtä arvostelemaan niin tuolla lailla, että siellä oli niin paljon muitakin töitä, mutta se sitten otti niin justiinsa tämän, mistä mulla tavallaan sitten niin pikkuhiljaa lähti syntymään niin tämä halutaan se niin piirtämään ja lyttää sen sitten kokonaan, niin se oli semmoinen, että siitä kesti vähän aikaa sitten päässä sitten yli, että se siellä jäi sitten vähän miettimään. Hyvä, että et antanut vaikuttaa. Näitähän meillä on tosi paljon meillä ihmisillä, että nyt kaikki siellä miettimään, että jos jotakin on, mitä haluaa toteuttaa, niin jos siellä on sitten tullut semmoisia kommentteja, me ollaan lapsena tosi herkkiä niille asioille, että ja sitten aikuisenakin, että kun ne on niin henkilökohtaisia, se on niin jotenkin omaa jotakin taitoa esittää ulospäin, niin sitten kun joku tulee, ei ole kyllä opettaja toiminut oikein fiksusti, koska opettajan pitäisi kannustaa ja sitten se, että eihän me voida miellyttää kaikkia. Ei mun kirjat miellytä kaikkia, ei tarvikkaa, ei mun ohjelma ei miellytä kaikkia, ei tarvikkaa. Että sitten muistaa se, että aina löytyy niitä, jotka tykkää ja yleensä se on se isompi osa. Ja sitten jos se tuntuu itselle tänne hyvälle, niin ei muuta kuin antaa palaa. Siis joo, ihan kaikkien tarvitse tykätä kaikesta. Niin kuin taidekin, niin jokaisella on hirveän oma henkilökohtainen käsiala, millä tekee töitä. Ja on sitten se oma tyyli, mikä lähtee rakentumaan. Ja ei sen ole tarkoituskaan miellyttää kaikkea. Justiin se kajelin tänne, niin siellä oli joku teatteri esityksien tekijä, joka sanoi, että se on oikeastaan ihan hyvä, että kaikkiakin niin tykkää eikä miellytä, että mitä minä teen, että se sitten niin puhuttaakin vähän enemmän. Että just tuo, joka ikinen negatiivinen kommentti, joka ikinen negatiivinen sana, niin se pitää kääntää. Mä oon oppinut tämän yhdeltä, kenen kanssa mä oon ystävystynyt. Niin, että se käännetään vaan voimaksi, että jos joku on jotakin negatiivista, niin voimaksi, koska silloin siitä asiasta puhutaan, se herättää tunteita ja silloinhan sillä on päästykin johonkin siihen, mihin me halutaan, että on niin puhetta. Olisi hirveä, jos kaikki piirtäisi samalla lailla tai kaikki kirjoittaisi samalla lailla tai kaikki olisi yhtä hiljaisia eikä puhuisi niin kuin minä puuropata tai siis joo, just näin. Se oli niin kuin, ihan niin kuin luotu semmoiseksi niin kuin ajatuksen herättäjäksi, kun tänne tuli, mutta siis ei kaikkien tarvitse miellyttää eikä tykätä. Että sitten on taas niitä, jotka tykkää ja tykkää tosi paljon. Että olin taas Olhava-päivillä viikonloppuna ensimmäistä kertaa
myymässä itse henkilökohtaisesti noita omia taidetöitä, mitä on niinku kortteja julisteiksi tehty, niin sekin on niinku aivan hirveä lähteä niinku näyttämään omaa naamaa sinne paikan päälle. Mutta sä teit sen ja sä menit ja me käytiinkin siellä. Mä kävin työnuorten kanssa sua moikkaamassa ja sä olit hyvin semmonen iloinen ja sun pöytä näytti hyvältä ja etenkin nuo sun työt, että ne on niin sun näköisiä. Tämä on ihan uusi projekti sulle, että sä lähdet kirjaan. Mun kolmas kirja ja siihen tulee nyt tosiaan piirtäjä jutut sinun käsialalla. Mitä ajattelet tästä meidän kirjaprojektista? Mitä ajattelit, kun kysyi sua silloin? Voi että... kauhea. Suoraan sanottuna aluksi olin kyllä takki tyhjä, koska tämä on nyt kuitenkin semmoinen, että tekstin pohjalta lähtee nyt tuottamaan. Niin, ihan uutta sulle. Ihan uutta, ja siis mulle vaan alkoi vilikkumaan mielessä, että saanko me hahmolle semmoisen luonnollisen kasvukäyrän ja millä tyylillä me sen lähden tekemään näitä vuoden ajan vaihtelut. Ja siis alkoi niinku tulemaan listana kaikkea, mitä minun pitäisi siihen niinku opiskella. Ja sitten hetken, kun me sitä asiaa aloin muhimaan, niin ja sitten kuuntelin niitä sinun pieniä niinku juonipaljastuksia sieltä kirjasta, niin sitten alkoi niinku tulemaan niinku selkeitä kuvia, että mitä sinne niinku voisi laittaa. Että tuota, ja joo, ja mä tiesin, kun sä laitoit mulle ensimmäisen luonnostelman sitä kirjan kannesta, mitä tässä äsken näytettiinkin, niin mä tiesin, kun mä olin jutellut sun kanssa, just se, että tuota, mä oon nähnyt koko ajan susta semmoisen hirveän vahvan halun tehdä tätä, niin sitten kuitenkin se pieni pelko, että ainoa melkein mikä jarruttaa siellä, niin on just se uskallus, että luottaa oma itsensä, niin se tuli se kuva mulle, niin se oli ihan oikeasti just niin kuin mä olin ajatellut. En mä voi kuvitella semmoista kuvaa, mutta se tunnelma ja kaikki. Niin sitten mä huomasin, kun me seuraavan kerran puhuttiin puhelimessa, niin sulla on oikein rynsys niitä ja sulla on nyt noita kuvia. Sulle tuli varmaan itsellekin kuitenkin sitten semmoinen helpompi, että lähtä. Mä niin kuin tykkään kyllä tästä yhteistyöstä. Se oli, kato, aluksi, kun oli puhetta lyijykynistä, että lyijykynä tekniikalla olisi lähtenyt näitä tekemään, niin ei siinä siis me piirrän paljon niin kuin lyijykynä töitäkin, mutta sitten jotenkin niin vahvasti näin, että tähän pitää saada tämmöistä niin kuin karua grafiikkaa ja tussitöillä semmoista vähän pelkistettyä tunnelmaa, mikä on taas minun niin kuin valtatyylin täysin poikkeava, että tavallaan nyt me itsekin opettelen koko ajan sitten niin kuin uutta tapaa piirtää. Ihana, me nähdään sitten kirjasta, että miten Tania on uutta tapaa sitten opetellut piirtää. Joo, mutta siis se, että mä pyysin sua lyijykynää työtä, niin on, johtuu siitä, että mähän tiedän tasan oikeasti värikynät ja lyijykynät piirtämisestä. Mä oon itse oikeasti maailman huonoin siinä ollut aina. Oon aina halunnut oppia piirtää, mutta en mä koskaan oppinut. Pikku-ukko-asteelle ollaan jääty. Mutta tuota, sen takia mä pyysin sitä lyijykynää. Mutta sitten kun mä näin, että mitä sä tarkoitit, niin mä olin itsekin aivan innossa, kun se on vähän semmoinen soroneen ja semmoinen sieläkin. Joo, siis se on tarkoituksella. Siis me piirrän yleensä tosi pikkutarkkoja töitä, ja sitten kun olen kahden pienen lapsen äiti, niin ne on tosi hellusia ja lutuisia, semmoista niin kuin lastenhuoneen kamaa. Et nyt sitten puhutaan alkoholistiperheessä asuvasta tytöstä ja sen aika rankastakin tarinasta ja mitä tulee teinivuosia ja kaikki, niin pikkusen poikkea sieltä hellyttävästä. Mutta sielläkin asuu sisällä se hellyttävä tyttö ihan täysin sillä kirjassakin, että joka on rakkauden kipiä ja joka oikeasti on se hellyttävä, mutta sen elämä vaan ei mene niin, että se pääsee niitä näyttämään. Joo, ei, ehkä se kumpua siitä, että me odotan juonipaljastuksia. Minähän saan nyt tämän kirjan elää tässä, mutta ennen kuin kukaan muu sitä pääsee hirveästi katselemaan, niin odotan, milloin pääsen piirtämään sitten sitä voimaantumista. Ja joo, ja sä näet sen raakimman teksti, että tässähän on mukana sitten Henna Eklund Hennaksi yrityksestä, joka on mun kaikissa muissakin kirjoissa ollut, terkkuja Hennalle. Niin mukana Henna laittaa pisteet ja pilkut paikalle, mutta se käy sulla jo se teksti, ennen kuin se menee se Hennalle, niin se on aivan oikeasti se karutunnelma tulee sieltä. Ei vaiska mä mieti, sitä voi olla, että kyllä se Hennan kautta käy ja tulee aina sitten sulle se teksti. Joo. Että Hennalla on kans iso rooli taas tässä kirjassa kyllä sitten, että Henna on äidinkielen opettaja ja
mahtava tyyppi ja tietää mun pääsisällöt, että se on just mulla ja Hennallakin, että se ei muuta sitä liikaa, se ei, tai tavallaan se ei muuta tekstiä, mutta ne pilkut ja pisteet ja yhdessä neuvotellaan sitten niitä järkevämpiä lauserakenneita ja näin, että se antaa sen Hannamaisuuden näkyvän. Joo. Kiitos Tanja, että kävit mun vieraana ja varmasti tästä kirjaprojektistakin tullaan sitten tässä myöhemmin niin uudelleen juttelemaan ja katsotaan miten tämä meillä kehittyy, mutta se on pääasia, että annetaan luovuuden kukkia ja eikö vaan ja omana itsenä. Rohkeasti omia ehdotuksia ja tsemppiä siis oikeasti, jos on joku kirjoittaminen, puhuminen, laulaminen, piirtäminen, niin ihan siis rohkeasti eteenpäin. Mitä nuorempana aloittaa ja jatkaa, niin sitä pitemmälle vaan pääsee. Mulla oli 10 vuoden tauko likimaille. Taisi olla vähän pitempikin, ennen kuin minä tartuin kynnään uudestaan. Ja sitä opeteltiin ihan alusta asti kaikki. Mutta jos mä olisin nuorena jatkanut, tosi minun elämä ei nyt ihan ollut semmoinen, että siinä olisi ollut hirveästi annettavaa. Mutta se piirtäminen, se on minun lapsi, se on oma voimakeino. Kyllä. Ihan samat sanat, että mulla se tosiaan kuitenkin ollut piilossa, niin milloin mä oon oppinut kirjoittaa 7-vuotiaana, kun sitä opitaan, niin siitä ihan tähän 42-vuotiaaseen asti, että mutta nyt sitä tekstiä tulee senkin eestä, niin kiitos tosi paljon. Kiitoksia. Kiitos.